ensin vähän. No niin, nyt ollaan lähdössä tästä ennen Ditno-jokea olevalta reitiltä. Siinä on meidän hienot akkiot. Nyt on lähtö kestänyt jo niin pitkään, että koirat ei oikein meinaa malttaa. Ei olla vielä Ditnojoella, mutta sinne päin ollaan menossa. Saatiin vinkkiä tuolta paikalliselta kuskilta, joka heitti meidät tuohon, että kannattaa lähteä tonne yhden järven päästä ja siitä lähtee poromiesten tämmönen kelkkaura. Päästään tätä pitkin Lossulle toivottavasti. Raskasta on, mutta palkitsee. Nousu oli kuitenkin yllättävän raskas ja jouduttiin myös paljon säätämään koirien tossuja, joten eteneminen oli hidasta. Pimeää oli jo suunnilleen 4 aikaan ja eteneminen alkoi saada vähän epätoivoisia sävyjä, joten päätettiin laittaa teltta pystyyn ja nukkua pikkupäikkärit. Tarkoitus oli jaksaa hiihtää vielä Lossujärven autiotuvalle asti. Päikkäreistä virkistyneellä jatkettiin matkaa, mutta suunnistaminen osoittautui tosi hankalaksi. Ditnon ympäristö on täynnä pieniä jyrkänteitä, jotka ei näy Norjan maastokartassa. Niinpä luovutettiin ja laitettiin teltta uudelleen pystyyn Ditnojärven rannalle. Lämmin tupayö vaihtuikin -20 asteen telttayöhön. Onneksi Usve ja Viima piti meidät lämpimänä. Teltassa oli +3 astetta sisällä. Aamun valjetessa purimme huurteisen telttamme ja jatkoimme matkaa. Vihdoin Norjan puolen keltainen autiotupa tuli näkyviin. Paketoimme koirat päiväunille ja nautimme pakastelämpöisessä tuvassa lounasta, minkä aikana pimeys ehti jälleen laskeutua. Päivän tavoitteena oli päkistää Lossujärven autiotuvalle kuivaamaan varusteet ja viettämään uutta vuotta. Kokkasimme perinteiset lohipastat ja paistoimme lettuja. Olo oli helpottunut ja usko alkoi palata siitä, että tästä vaelluksesta voisi vielä jopa nauttia. Nämä vaelluksen ekat päivät oli koirillekin tosi raskaita ja Lossulla ne pääsivät nauttimaan tuvan lämmöstä täysin tajukankaalla. Tähtisävyt tikut uudeksi vuodeksi. Itämaahan. Kello on jotain 10. Taustalla näkyy hulppeat kukkulat. En tiedä näkyykö videossa. Onko siellä Usva kaunista? Lossun tuvalta tuonne lähdetään tonne Solaan. Keli on ihan täydellinen. Ei tuule ainakaan vielä.
suunnassa jossain on Kuornarjoki ja Saarijärvi. Viima. Siellä on Urppasjoki. Suuntana Urppashotelli. Katsotaan jatketaanko Meekolle. Miltä tuntuu? Fantastista, jos ei kuulunut. No, Urppasjärvi. Ei ole Riimajärvi. Ja Riimajärvi. Olipa tyhmä naurikko. Siellä on tommonen pieni rokko. Vitsuskönkäs. Hieno, silmäripset. Ei tuule. On jo. Pakkasta on vähän.
Täällä on kyllä niin hiljasta. Jos ei ahkio vinkuisi, niin ei kuuluisi mitään. Ei ihme, että ei tehnyt mieli pysähtyä lounastauolle päivän aikana, sillä Meekon autiotuvan mittari näytti -31 astetta pakkasta. On aika liikkistä, miten vaelluksilla koirat aina lähentyy ja hakee toisistaan tukea. Kotonahan Usva ja Viima nukkuu yleensä eri huoneissa. Aamupala Saivaaren juurella. Siellä ne Viima menee. Me nähdään Heikki ja Elma taas Kuanjerilla. Sieltähän punnertaa täysin omin voimin. Lämmin. Ei ole kovaa 30 astetta pakkasta. No ei, ehkä 25. Hauska toi huppu. No. Se on aika upeat. Siis niin hirvittävä nousu, ettei mitään järkeä. Never ending. Illalla koirat riehuivat revontulien loisteessa ja sitten olikin jo aamu. Pakkasimme ahkiot ja lähdimme Pyllymäkeä Saarijärveä kohti. Opa. Jos nyt päästäis kerrallaan alas. Mennään.
järkivideo. Näin tässä kävi. Ai jaa. Ei saa enempää voita. Heillä on ollut hirveän raskas päivä. Pitäisikö meidän lähteä? Pitäisikö? Pitäisikö meidän lähteä? Viimeinen etappi. Saarijärvi, Kilpisjärvi. Leppoisa -20 astetta. Ei tuule. Kello on 11, eiku, mitä se on, 10, 11. Hienosti jos vaan. Hienosti. Hyvä. Joo. Kostettaa pullolla. Voi tossa on hyvä.
Saana on kyllä aina yhtä upea. Viimeisten laskujen aikana tunsimme jo vahvasti pizzan ja kaljan kutsun Kilpisjärven kylältä. Laskimme Tuntria-hotellin pihaan, veimme koirat pötköttämään valkoisiin lakanoihin ja lähdimme itse ravitsemaan kuihtuneita ruumiitamme.